Tosi kertomuksia havumetsien maasta. Jo muinaiset pakanakansat uskoivat, että oli olemassa sellainen julma jumala Moolok, jolle piti uhrata joka vuosi määrätty määrä ihmisiä, että se olisi ollut rauhallinen. Me olemme samanlaisia. Me suomalaiset uskomme tähän ja joka vuosi uhraamme määrätty määrä ihmisiä. Viime juhannuksena uhrattiin kymmenkunta ja luultavasti tänä juhannuksena käy samoin. Joo, ja sitten me haluamme vielä niin kuin edesauttaa, että tämä julma jumalamme onnistuisi näissä puuhissamme, kun me lähdemme vesille, jätämme kelluntavälineet maihin, veneessä ei ole sammutinta. Huonot valot ei ollenkaan. Hämärässä niin, ja sitten seistään siellä veneessä, jotta kaikki näkisivät, että minä olen järven suuri ja komein. Ja ennen kaikkea otetaan pää täyteen, että kun se juhannusjumala sitten tulee hakemaan uhriaan, niin on helpompi ja köykäisempi lähteä. Suomen eduskunta on 15. päivänä viime marraskuuta nojaten maan hallitusvuoron 38. pykälään julistautunut korkeimman valtiovallan haltijaksi sekä sittemmin asettanut maalle hallituksen, joka tärkeimmäksi tehtäväksi on ottanut Suomen valtiollisen itsenäisyyden toteuttamisen ja turvaamisen. Tämän kautta on Suomen kansa ottanut kohtalonsa omiin käsiinsä, ja nykyiset olot sekä oikeuttavat että velvoittavat sen siihen. Suomen kansa tuntee syvästi, ettei se voi täyttää kansallista ja yleisinhimillistä tehtävänsä muuten kuin täysin vapaana. Vuosisatainen vapauden kaipuumme on nyt toteutettava. Suomen kansan on astuttava muiden maailman kansojen rinnalle itsenäisenä kansakuntana. Tämän päämäärän saavuttamiseksi tarvitaan lähinnä eräitä toimenpiteitä eduskunnan puolelta. Suomen voimassa oleva hallitusmuodo, joka on nykyisiin oloihin soveltumaton, vaatii täydellistä uusimista. Ja siitä syystä hallitus nyt on eduskunnan käsiteltäväksi antanut ehdotuksen Suomen hallitusmuodoksi. Ehdotuksen, joka on rakennettu sille perusteelle, että Suomi on oleva riippumaton tasavalta. Katsoen siihen, että uuden hallitusmuodon pääperusteet on saatava viipymättä voimaan, on hallitus samalla antanut esityksen perustuslain säännöksiksi tästä asiasta sekä samalla eräitä muitakin lakiehdotuksia, jotka tarkoittavat tiivittää kipeimmät uudistustarpeet ennen uuden hallitusmuodon aikaansaamista. Suomen itsenäisyydestä voidaan padilta kiittää tamperelaisia sosialisteja ja varsinkin heidän voimakastahtoisia naisiaan. Venäjän ja Japanin keisarikuntien välillä käytiin sota vuosina 1904 ja 1905. Carl Gustav Emil Mannerheim oli joukkoineen sodassa mukana. Venäjä hävisi sodan ja joutui sekasorron valtaan. Venäjällä alkoi suurlakko, se kohdistui Venäjän tsaariin ja viranomaisten sortovaltaa vastaan. Lakkoon yhtyi myös Suomi lokakuussa 1905. Tampereesta vuorostui nopeasti lakon aatteellinen keskuspaikka, ehkä siksikin, ettei Tampereella ollut vielä silloin venäläistä sotaväkeä, niin kuin Helsingissä. Kauppatorilla, nykyinen keskustori, järjestettiin suuria kansankokouksia. Suurlakkokomitea esitti kokouksissa ponssia, joista sitten järjestettyihin äänestyksiin saivat kaikki osallistua. Punainen julistus luettiin Tampereen raatihuoneen parvekkeelta 1. marraskuuta 1905 kello 10. Lukija oli runoilija Kössi Lindström. Torilla oli kuulijoita yli 40 000. Edellisenä yönä valmistuneen julistuksen tekstin oli kirjoittanut pääosin Kansanlehden päätoimittaja Yrjö Mäkeliin. Sen kirjoittamiseen osallistuivat myös Kansanlehden taloudenhoitaja Vihtori Kosonen sekä muita suurlakkotoimikunnan valiokunnan jäseniä, muun muassa Siiri Lemberg, Heikki Lindros sekä porilainen Eetu Sali. Tampereen suurlakkokomiteassa oli 20 henkilöä, 10 miestä ja 10 naista. Se taisi olla ensimmäinen poliittinen yhteisö Suomessa, jossa naiset oli valittu mukaan näin tasapuolisesti. Punainen julistus on sisällöltään vahvasti vasemmistolainen.
Se keskeisenä vaatimuksena oli säätyvaltaan perustuneen senaatin erottaminen. Sen tilalle vapailla vaaleilla ja yhtäläisen äänioikeuden perusteella valitun perustuslakia säätävän senaatin asettaminen. Lisäksi julistuksessa vaadittiin muita valtiollisia uudistuksia, jotka sisälsivät kaikille kuuluvan kokoontumis-, yhdistys- ja sananvapauden sekä sensuurin lopettamisen. Vaatimukset tähtäsivät siis sellaiseen valtiohallintoon, joka meillä on nykyäänkin. Silloinhan meillä oli vielä 4 säädyn valitsema senaatti ja äänestämään pääsi vain yläluokka alle 20% Suomen kansasta. Osa porvareistakin hyväksyi julistuksen, koska vaatimukset oli kohdistettu Venäjän tsaarille. Äärioikeisto teki kuitenkin oma julistuksensa, jossa naisten äänioikeudesta ei puhuttu mitään. Helsingissä suuri kansakokous hyväksyi Tampereen laaditun punaisen julistuksen, jonka sitten sitoutumaton Leo Meselin luovutti kenraalikuvernööri Ivan Obelenskille. Keisari Nikolai hyväksyi vaatimuksen manifestissaan 4. marraskuuta 1905. Siihen oli vielä lisätty lupaus kansanedustuslaitoksen reformista, joka oli ollut työväenliikkeen ja mielenosoituksien keskeinen vaatimus. Keisari Nikolain päätöksellä Suomen naiset saivat ensimmäisenä maailmassa äänioikeuden ja oikeuden asettua vaaleissa ehdokkaaksi. Sitä aikaisemmin naiset oli saaneet kyllä äänioikeuden Uudessa-Seelannissa, mutta heillä ei ollut oikeutta asettaa omia ehdokkaita. Suomen ensimmäisen yksikammarisen eduskunnan vaalit pidettiin 15-16 maaliskuuta 1907. Silloin eduskuntaa valittiin 19 naiskansanedustajaa. Nämä naiset olivat samalla myös ensimmäiset koko maailmassa vaaleilla valitut naiskansanedustajat. Kuvanveistäjä Sisko Petäjän suunnittelema graniittinen punaisen julistuksen muistolaatta on kiinnitetty Tampereen raatihuoneen seinään vuonna 1955. Taiteilijaprofessori Veikko Sinisalo loki punaisen julistuksen raatihuoneen parvekkeelta 1985, jolloin sen laatimisesta oli kulunut 80 vuotta. Kansanedustaja Jukka Gustafsson teki punaisen julistuksen 100-vuotisjuhlan johdosta Tampereen kaupunginvaltuustolle aloitteen jonkin keskustorin osan nimittämiseksi punaisen julistuksen aukioksi. Mutta eihän oikeistolaiset voinut tällaista vieläkään hyväksyä, joten aloite jäi toteutumatta. Nyt taidemaalari Kaija Lepola tekee asiasta uuden esityksen. Pystytetään Tampereelle patsas, jossa nainen heiluttaa korkealla punaista julistusta. Punainen julistus oli alkusysäys naisten äänioikeudelle Suomessa ja on ollut hyvänä esimerkkinä koko maailman naisille, ja siihen on ollut kaikkien helppo verota. Julistus toi äänioikeuden kaikille suomalaisille, niin vasemmisto- kuin oikeistolaisillekin naisille. Tampereella ei ole ollut eikä ilmeisesti koskaan tule mitään yhtä arvokasta tapahtumaa naisten oikeuksien edistämiseksi. Yhtykää kaikki Tampereen, Suomen ja koko maailman naiset yhdessä vaatimaan tätä muistomerkkiä. Patsas muistuttaisi myös kaikkia siitä, että työ naisten tasa-arvon puolesta on yhä kesken. Venäjällä oli tapahtunut vallankumous. Tsaari oli syrjäytetty ja valtaa piti niin sanottu väliaikainen hallitus. Pietarissa toiminutta väliaikaista hallitusta johti ensin ruhtinas Georgi Ivov. Hän ja muutkin ministerit olivat liberaaleja ja perustuslaillisia. Heinäkuussa valtaan nousi sosialistivallankumouksellinen Aleksandr Kerenski, joka hallitsi lopulta lähes diktaattorina. Väliaikainen hallitus vapautti vankilasta muun muassa P.S. Finnwoodin ja suomalaiset jääkärivärvärit. Kerenski lupaili myös armahduksia jääkäreille,
vaikka ne olivat toimineetkin Venäjää vastaan sotiessaan Saksassa. Viidennet eduskuntavaalit, jossa kaikilla suomalaisilla 21 täyttäneillä oli äänioikeus, järjestettiin 1. ja 3. heinäkuuta 1916. Innostus oli valtava. Suomen sosiaalidemokraattinen puolue sai 103 edustajapaikkaa ja yksistään enemmistön eduskunnassa. Suomen oikeistopuolueet yrittivät kaikin tavoin estää tämän eduskunnan kokoontumista. Eduskunta pääsi kokoontumaan ensi kerran vasta 9 kuukauden kuluttua vaaleista, huhtikuussa 1917. Uusi eduskunta sääti välittömästi 8 tunnin työaikalain, torpparilain sekä valtalain, jolla korkeinta valtaa Suomessa käyttäisi eduskunta. Valtalakihan ei mitenkään sopinut Suomen eliitille. Olivathan ne aina käyttäneet itse kaikkea valtaa ikiaikaisesti Suomessa. Helsingissä laadittiin pikaisesti kirjelmä, jossa Kerenskiä vaadittiin hajottamaan eduskunta. Eliitille oli tärkeämpi oma valta kuin Suomen itsenäisyys. Kirjelmä vei Kerenskille valtiosihteeri Karl Enkel. Pääministeri Aleksander Kerenski oli pulassa. Kenraali Kornilovin valkoiset joukot olivat juuri marssimassa kohti pääkaupunkia. Hiukan lisäaikaa Kerenski sai siitä, että Moskovan rautatietyöläiset tekivät lakon eikä suostuneet kuljettamaan heitä junilla. Lisäajan turviin Kerenski pyysi bolsheviikkejä apuun ja vapautti heidän kannattajien vankiloista, joihin hän oli niitä aiemmin laittanut. Kerenski ei tässä tilanteessa paljonkaan kiinnostanut Suomen asiat. Valtalaisuomalaiset vastustajat ministerivaltiosihteeri Karl Enkelin johdolla suorastaan painostivat Kerenskiä ja kenraalikuvernööri Mihail Stavotsia hajottamaan Suomen eduskunnan. Väliaikainen hallitus antoi heidän mielikseen 31. heinäkuuta 1917 manifestin eduskunnan hajottamisesta ja määräsi uudet vaalit. Kerenski oli Suomen eliitin vanha tuttu. Toisin kuin Lenin ja Stalin, hän ei juurikaan seurustellut työväenluokan kanssa. Kerenski poti munuaistuberkuloosia vuodesta 1915 ja se oli viedä hänen henkensä. Ystävien toimesta hänet saatiin Suomeen Kat Kraankullan kylpylään Kauniaisiin, josta hänet ohjattiin tohtori Franz Krogeriuksen operoitavaksi helmikuussa 1916. Leikkauksen jälkeen hän palasi Kauniaisiin toipumaan ja oli siellä toukokuun puoliväliin. Myöhemmin kesällä hän palasi vielä pariksi kuukaudeksi ja rakastui vaimonsa serkkuun Elena Pernajoskajaan. Hän yritti myös avioeroa. Turhaan. Kerenski vietti vielä joulun 1916 Kauniaisissa Elenan kanssa. Olkavaimo oli lasten kanssa muualla. Kerenskillä oli niin paljon tuttavia Suomen porvaristossa, ettei ollut ihme, että hän suostui heidän vaatimuksiinsa ja hajotti Suomen eduskunnan. Tätä sosiaalienemmistöinen eduskunnan hajottamista Kerenskin hallituksen määräyksestä, Suomen senaatin vähemmistönä olleiden porvaristen jäsenten vaatimuksesta, voidaan pitää käännekohtana, jolloin vasemmiston ja oikeiston välit alkoivat kehittyä kohti sisällissotaa Suomessa. Pian näiden tapahtumien jälkeen bolsheviikit ottivat vallan ja Lenin nousi Venäjän johtoon. Tämä vallanvaihto tapahtui verettömästi. Monet suomalaiset päättäjät olivat sitä mieltä, ettei Kerenskin hallituksella ollut enää silloin sellaista valtaa, että Suomen olisi ollut tarkoituksellista hajottaa eduskuntaansa. Tätä mieltä oli myös muun muassa Svinvud. Porvariston vaatimuksesta eduskunta kuitenkin hajotettiin. SDP-kansanedustajat eivät hajotusta hyväksyneet, vaan pyrkivät jatkamaan eduskuntatyötä vanhaan tapaan. Porvarit kutsuivat kuitenkin kasakat estämään kokoontumisen. Uudet eduskuntavaalit pidettiin 1.2.1917. Näissä vaaleissa SDP menetti enemmistönsä eduskunnassa ja sai ainoastaan 92 paikkaa. Demareissa oli jo silloin alkanut kahtia jako.
Hallitus teki eduskunnalle esityksen Suomen julistautumiseksi itsenäiseksi tasavallaksi 6. joulukuuta 1917 ja tämän esityksen eduskunta hyväksyi. Hallitus yritti tämän jälkeen saada muita maita tunnustamaan Suomen tasavallan itsenäisyyden, mutta epäonnistui. Maat ilmoittivat, etteivät ne voi tunnustaa Suomea ennen kuin Venäjä oli antanut oman tunnustamisensa. Sosiaalidemokraatit päättivät lähettää oman valtuuskuntansa Pietariin Leninin luo 8-9. joulukuuta ja uudelleen 25. joulukuuta. Valtuuskuntaan kuuluivat Wieck, Kylling ja Manner. Lenin ilmoitti heille, että Suomi saisi itsenäisyytensä, kunhan Suomen hallitus sitä kirjallisesti pyytäisi. Suomen senaatti lähetti asiaa hoitamaan valtuuskunnan, johon kuuluvat Enkel, Idman ja Svinnewood. Se saapui Pietariin 29. joulukuuta 1917. Kansankomissaarien neuvosto antoi tunnustuksen 31. joulukuuta 1917. Allekirjoittajana olivat muun muassa Lenin ja Stalin. Venäjän toimeenpanevan keskuskomitean hyväksyntä Suomen itsenäistymiselle saatiin 4. tammikuuta 1918. Ruotsi ja Ranska tunnustivat Suomen vielä samana päivänä ja Saksakin 6.1. Tanska ja Norja julkaisivat oman tunnustamisensa 10. tammikuuta. Suomen porvaristolle on yhä edelleen vaikea tunnustaa sitä, että itsenäisyyden Suomelle antoi vapaaehtoisesti bolsheviikit, tulevan Neuvostoliiton vahvat kommunistijohtajat. Nykyisetkin akateemiset tutkijat kertovat tästä tapahtumasta hyvin ivallisesti, ollenkaan ymmärtämättä sitä, että itsenäisyys annettiin Suomelle porvarista huolimatta. Suomen itsenäisyydestä meidän tulee kiittää Leniniä, suurta Suomen ystävää. Ilman Leniniä ei itsenäistä Suomea olisi. Silti me voimme olla kommunismista mitä mieltä hyvänsä. Verinen kuningaskuntahaave Suomessa 1918. Venäjä antoi Suomelle itsenäisyyden 4. tammikuuta 1918. Sisällissota alkoi siitä 3 viikon päästä 27. tammikuuta 1918. Sen alkoivat samaan aikaan valkoiset Oulussa ja punaiset Helsingissä. Valkoisten puolella oli koko Suomen eliitti, omistava luokka ja papisto. Punaisten puolella taisteli työläiset. Miten tämä olisi ollut vapaussota? Venäjähän oli juuri antanut meille itsenäisyyden, eikä ollut sitä mitenkään perumassa. Mikään valtio ei ollut meille sotaa julistanut, joten kysymyksessä oli sisällissota. Luokkasota tämä tietysti myös oli. Kysymys oli vallasta. Valkoisten avuksi tuli vahva vapaaehtoisien joukko Ruotsista. Ruotsin virallinen armeija taas käytti tilaisuutta hyväkseen. Hyökkäsi Suomeen ja miehitti Ahvenanmaan 13. helmikuuta 1918. Saksalaiset lähettivät sinne joukkojaan 4.-5. maaliskuuta ja ajoivat ruotsalaiset takaisin kotimaahansa. Ahvenanmaa jäi näin kuulumaan Suomelle ja Mannerheim lähetti sinne sotilasmaaherran maaliskuussa 1918. Valkoisten pyynnöstä saksalainen kenraali Rudiger von der Goltzin johtama Itämeren divisioona nousi maihin Hangossa 3.–5.4.1918 ja Eversti von Brandensteinin prikaati Loviisassa.
Yhteensä näiden joukkojen koko oli 9000 miestä ja 26 tykkiä. Lopulta nämä joukot ottivat täydellisen sotilasvallan Suomessa. Sodassa kävi niin kuin kävi, ja kummallakin puolella kaatuneita oli suurin piirtein yhtä paljon. Jos olisi tehty niin kuin Amerikassa, että sodan jälkeen olisi kerätty aseet pois ja laitettu sotilaat koteihinsa, niin mitään traumaa ja vieläkin näkyvää kahtiojakoa ei olisi suomalaisille syntynyt. Heti sodan jälkeen aloitettiin punaisten sotavankien tappaminen. Kymmeniä tuhansia miehiä, naisia ja lapsia ammuttiin ja tapettiin nälkään valtavilla vankileireillä ympäri Suomea. Sellaisille hirmutöille ei löydy vertailukohtaa, kun kenties Espanjan sisällissodasta tai natsien keskityleireiltä. Nämä teurastukset olivat niin häpeällisiä ja kammottavia, että niistä ei saanut edes puhua. Ankara sensuuri piti siitä huolen. Vielä tänäänkään niistä kirjoittaminen saa eliitiltä kovaa vastustusta. Vankien omien kansalaisten tappaminen ilman oikeuden päätöksiä oli selvä kansanmurha, ja sitä pitäisi sellaisena vielä myöskin käsitellä. Hyvin salassa pidetty asia on ollut meillä presidentti Urho Kekkosen nuorena osallistuminen punaisten vankien murhiin. Asia ilmeni Kekkosen muistelmateoksessa Vapaussotani 1. Jonka kirjoittaja oli todennäköisesti Paavo Haavikko. Kirjeessä kerrotaan, miten Kekkonen omien sanojensa mukaan joutui teloittajaksi Haminassa 25.–26.5.1918. Kekkoselle tuttu jääkäri Juho Jauhiainen komensi Kekkosen johtamaan 9 pääpunaisen ampumista. Poskelle, laukaise, olivat hänen vuorosanansa. Kekkonen oli silloin 17-vuotias Kajaanin sissi. Olli Korjus kuitenkin väittää Hamina 1918 kirjassaan, että Kekkonen hakeutui pyöveriksi vapaaehtoisesti. Suomen sotasurmat tilastossa on merkitty 25.5. 1918 Haminassa mestatuksi 7 henkilöä. Kaarlo Nieminen, Robert Paronen, Iivar Antipoika Silvo, Oskar Einar Fagerlund, Eino Matinpoika Hinkkuri, Einar Antoninpoika Kormu ja Evert Jaakobinpoika Lappi. Vielä 26.5. on merkitty Haminassa teloitetuksi ainakin Erkki Ilmari Muuri ja Yrje Frifors-Rehnberg. Kekkonen kertoi näistä asioista muistelmissaan myöhemmin. Se, mikä keväällä 1918 Haminan valleilla tapahtui, taikka se, mitä minulle siellä silloin tapahtui, ei ole koskaan jättänyt minua rauhaan, vaikka olenkin sitä häädellyt pois mielestäni. Erikoista on ollut se, että milloin minulla on ollut vaikeuksia, epäonnea, vastoinkäymisiä tai mielipahaa, on mieleni noussut tämä Haminan tapahtuma kuin painajainen. Voin ehkä jo tässä vaiheessa sanoa, että moneen minun yleisestä mielipiteestä joskus hyvinkin kauas vasemmalle päättyneeseen kannanottooni on ratkaisevassa määrin vaikuttanut tuo onneton päivä Haminassa. Presidentti Kekkosen ollessa 1957 viettämässä perheineen juhannusta kesäasunnollaan Kultarannassa sattui ampumavälikohtaus, jossa tuntemattomaksi jäänyt tekijä ampui kohti presidentin kesäasuntoa. Kekkonen määräsi tapahtumasta vaiettavan täysin. Määrätyissä piireissä puhuttiin, että ampuja oli Kekkosen Haminassa murhanneen miehen sukulainen,
joka tahtoi saada julkisuutta voidakseen kertoa koko kansalle Kekkosen Haminassa tekemistä murhatöistä. Ehkä koko maailman hirvittävin naisiin ja tyttöihin kohdistunut joukkomurha tapahtui Lahdessa Hennalassa sisällissodan jälkeen. Porvarilliset akateemiset tutkijat kertoivat aluksi muutamasta vankileirillä surmatuista naisista. Virallisesti Suomen sotasurmatilastossa on 103 Hennalla sammuttua naista. Vuonna 2007 Aimo Tukkinen nimesi 190 Lahden Hennalla sammuttujen naisvankien nimet. Maria Luukkosen lisensiaatitutkimus tarkastettiin Lapin yliopistossa 4.4.2016. Tutkimuksen mukaan Lahdessa ammuttiin 217 naista ilman oikeudenkäyntiä. Leirillä oli myös sylivauvoja, joista ainakin jotkut menehtyivät. Pikkulapsien ruumiita oli kertomuksien mukaan pinossa käytävän perässä ja vintillä. Nuorimmat ampumalla tapetut naiset olivat vasta 14 vuoden ikäisiä, keski-iän ollessa alle 20 vuotta. Yhtenä pahimmista naisten teloitusryhmän johtajista oli Eino Svinwood, valtiohoitaja Svinwoodin nuorin poika. Muita tunnettuja teloittajia olivat myös Emil Hakala, Kalle Lehtinen, Åkerman, Mynttinen, Karikoski, Lappalainen, Nikkinen, Korhonen ja Lonka. Myös Svinwoodin vanhin poika, joka haavoittui Turun lähistöllä kantapäähän, oli tämän leirin johtajana, mutta hänen ei tiedetä osallistuneen teloituksiin, mutta olisi tietysti voinut ne kieltää. Kukaan teloitteista ei joutunut teoistaan vastuuseen, koska silloin väliaikaisena valtiohoitajana toiminut P. Svinwood antoi valkoisten tekemät surmat anteeksi 7.12.1918. Väliaikaisella valtiohoitajalla ei tietysti ollut valtuuksia tällaiseen toimeen, mutta saihan hän näin pelastettua oman poikansa murhasyytteistä. Näitä asioita pitäisi vieläkin käsitellä selvittämättöminä murhina. Suomen lain mukaan murha ei vanhene koskaan. Silloinen arkkipiispa Gustav Johansson toi kuuluvasti esille koko Suomen papiston kannan punaisista. Heidät piti jättää saatanan haltuun, eikä kirkon pitäisi auttaa heitä millään tapaa. Kirkon johdolle koko sosialismi oli pimeyden henkivalloista lähtenyttä eksytystä, jollei armon välineitä ollut luvassa. Tämä henki on edelleen yleisesti pappion mielipiteenä. Teloitutut jätettiin siunaamatta ja heidät haudattiin kirkkomaan ulkopuolelle, usein itse kaivamissa monttuihin, vaikka kaikki olivat kirkon jäseniä. Ainoastaan yksi pappi koko Suomessa oli punaisten puolella. Tamperelainen Aamulehti kirjoitti lehdessä 24. huhtikuuta 1918 naiskartilaisten olevan pahinta törkyä, joka käskettiin puhdistamaan. Aamulehti on mielestäni vieläkin samaa mieltä. Helsingissä ilmestyvän Hufvudstadsbladetin mukaan heitä ei pitäisi kohdella sotavankeina, vaan jahdata pitkin metsiä kuin elukoita. Ja niinhän ne ruotsalaiset vapaaehtoiset täällä tekivätkin. Eduskunta kokoontui ensi kerran sisällissodan jälkeen 15.5.1918. Tämä on koko Suomen eduskuntahistorian tärkein valokuva. Puhetta johtaa senaatin puheenjohtaja P. Svinwood. Mannerheim oli erotettu ja ajettu maanpakoon. Sotilaallista valtaa Suomessa piti saksalainen kenraali von der Goltz. Goltz näkyy kuvassa eduskuntaan saksalaisille rakennetun valvonta-aition etukulmassa. Sosiaalidemokraateista ainoana paikalla pystyy olemaan yksinään seisova Matti Paasivuori.
5 SDP:n kansanedustajaa oli tapettu vankeudessa ampumalla. Juho Heikkinen ammuttiin Viipurin vankileirillä 7.5.1918. 6 lapsen isä Samuel Häkkinen ammuttiin Viipurin vankileirillä 6.5. Juho Lehmusteloitettiin otettiin Tampereella 6.4. Wilhelm Lehokas ammuttiin Viipurin vankileirillä 7.5. Juho Rikkunen ammuttiin Viipurin vankileirillä 7.5. 4 SDP:n kansanedustajaa kuoli vankileirillä nälkään ja tauteihin. Julius Nurminen oli Tammisaaren vankileirillä ja kuoli siellä 24.7. Juho Lankila kuoli Sörnäisten kuritushuoneella 15.4. Matti Lonkainen oli Sörnäisten kuritushuoneella ja kuoli 14.11. Albin Valiakka kuoli Viipurin vankileirillä 29.6. 10 kansanedustajaa odotti kuolemanrangaistuksessa toimeenpanemista. Useita kansanedustajia pidätettiin jo matkalla eduskuntaan. Noin 40 kansanedustajaa pakeni Venäjälle. Eduskuntatyön käynnistyttyä 15 pidätettyä SDP:n kansanedustajaa todettiin syyttömiksi ja vapautettiin, mutta heidän ei silti sallittu jatkaa eduskunnassa. Tämä tynkä eduskunta valitsi 9. lokakuuta 1918 Suomelle kuninkaan yksimielisesti porvarien 64 äänellä. Kuninkaaksi valittiin monen mutkan jälkeen Saksan keisari Wilhelm II:n hyväksymänä Hessenin prinssi Friedrich Karl Ludwig Konstantin von Hessen-Kassel täysillä valtuuksilla. Suomessa hänestä käytettiin nimeä Fredrik Karl. Hän oli juuri vähän ennen antanut tähän suostumuksensa. Mitään määräaikoja kuninkaalle ei asetettu, vaan päätös astui voimaan heti. Suomen porvaristo on palkannut monta akateemista tutkijaa vääntämään tosiasioita toiseksi, kun häpeävät vieläkin tunnustaa sitä totuutta, että heidän keulakuvansa ja tulevat presidentit J.K. Paasikivi ja P. Svinnerud olivat ajamassa koko Suomea Saksan alusmaaksi. Saksa hävisi ensimmäisen maailmansodan. Aselepo solmittiin 11. marraskuuta 1918. Voittajat Britannia, Ranska ja Yhdysvallat lähettivät Suomelle nootin, jossa oli 3 vaatimusta. Lyhyesti nämä olivat: tappaminen on lopetettava Suomessa heti. Saksalaiset on heti poistettava maasta. Maassa on pikaisesti järjestettävä demokraattiset vaalit. Voittajamaat ilmoittivat Mannerheimille asettavansa Suomen kuninkaan kruunusta luopumisen ehdoksi itsenäisyyden tunnustamiselle. Britannia ja Yhdysvallat eivät olleet Suomea vielä tunnustaneet, ja Ranskakin peruutti aiemmin antamansa tunnustuksen lokakuussa protestiksi kuninkaan valinnalle. Nämä maat vastustivat Suomen kuningasta nimenomaan hänen saksalaisuutensa vuoksi. Ingmanin pyynnöstä Suomen kuningas Fredrik Karl ilmoittikin lopulta luopuvansa Suomen kruunusta. Tieto tästä julkaistiin 27. joulukuuta 1918. Saksan sotajoukot poistuvat Suomesta 16. joulukuuta ja viimeiset upseerit tammikuussa. Myös Saksan kanssa tehdyt kauppasopimukset julistettiin mitättömiksi. Vahva kuninkaan kannattaja ja hyvin saksalaismielinen väliaikainen valtiohoitaja P. Svinnerud erosi ja valtiohoitajaksi valittiin 12.12.1918 Carl Gustav Mannerheim siksi aikaa, kun maalle saadaan vaaleilla valittu presidentti. Suomen presidentiksi valittiin vaaleilla kesällä 1919 Kaarlo Juha Stolberg.
Saksalaismielinen Paasikiven senaatti erosi 27.11.1918 ja tilalle tuli Ingmanin kokoama hallitus, jossa suurin osa oli tasavaltalaisia. Hallituksen vaihdon yhteydessä monarkiaa viittava nimitys senaatti korvattiin valtioneuvostolla ja senaattoreista tuli ministereitä. Britannian, Ranskan ja Yhdysvaltojen vaatimuksesta Suomessa järjestettiin ensimmäiset yleiseen ja yhtäläiseen äänioikeuteen perustuneet kunnallisvaalit vuosien 1918 ja 1919 vaihteessa. Ensimmäiset itsenäisesti Suomessa järjestetyt eduskuntavaalit olivat 1. ja 3. päivä maaliskuuta 1919. Myös nämä vaalit järjestettiin ensimmäisen maailmansodan voittajamaiden vaatimuksesta. Jo vähän aikaisemmin oli SDP:n Tanner yhdessä Ryömän, Hakkilan ja Pekkalan kanssa antanut julistuksen, jossa tuomitsi punakapinan yllyttäjät ja sai näin aikaiseksi työväenliikkeen kahtiajaon. Tanner kertoi muistelmissaan, että se oli taktinen veto. Työväenluokka täytyi saada uudestaan henkiin, ettei Suomesta tulisi kokonaan valkoista. Monet nykyisetkin demarit näyttävät unohtaneet tämän Tannerin lausunnon. SDP sai näissä vaaleissa 80 kansanedustajaa. Vasta 1921 poistettiin kruunu Suomen valtionlipusta, kun porvarienkin oli vihdoin hyväksyttävä se, että Suomi on tasavalta. Vasta näiden kaikkien tapahtumien jälkeen voidaan puhua kenties itsenäisestä Suomesta. This is Denmark. Denmark has a queen. This is Norway. Norway has a king. This is Sweden. Sweden also has a king. And this is Finland. Finland has, well, a republic. But once upon a time, for a very long period of 2 months, it had a king. And I don't mean a Swedish king or a Russian czar, I mean its very own independent king. Well, sort of. This is Jack from the channel Jack Rackham, and today I'm going to show you who would be king of Finland today if Finland had kept its monarchy. So the one and only independent king of Finland came from the House of Hesse. So let's start up at the top of this chart with a guy named Reginar Longneck. He lived shortly after the time of Charlemagne, and his descendants eventually split into two houses, the House of Brabant and the House of Hesse. The House of Brabant died out in 1355, but note that their coat of arms is used by the Kingdom of Belgium today, as part of Brabant is now located in that country. But we're concerned with the House of Hesse. The region of Hesse happens to be where the paternal ancestors of Matt, the creator of this channel and this chart, came from. It is located in Germany, and in fact, today, Hesse is the name of one of the 16 German states, the one where Frankfurt is located. But 500 years ago, the region was ruled by a landgrave, which was kind of like a duke. At that time, the landgrave was a man named Philip the Magnanimous. Seems like he was a nice guy.
He was also a friend of Martin Luther's and one of the first German nobles to embrace Protestantism. When he died, he divided his lands among his four sons. Two of those didn't have any heirs, so pretty soon the family had only two main branches, the House of Hesse-Cassel and the House of Hesse-Darmstadt. Around the time of Napoleon, Hesse-Cassel, the senior branch, was designated as an electorate, and Hesse-Darmstadt, the junior branch, was made a grand duchy. The first electorate of Hesse was William I. He is thought to have been the richest prince in Europe at the time, and he was the guy that hired Meyer Amschel Rothschild to manage his money, thus providing the springboard that led to the Rothschild banking dynasty. However, the electorate was eventually abolished, and fairly soon thereafter, his line went extinct. The family's title, now back to Landgrave, moved over to this line and went to a cousin named Frederick William. He was the Landgrave of Hesse during World War I, when this guy, Wilhelm II, was Kaiser of the German Empire. They must have been pretty close because one of his sons, named Frederick Charles, married the Kaiser's sister, and it was that son who was elected King of Finland near the end of World War I. So Finland, up until 1917, had been part of the Russian Empire. But then Russia, right in the middle of World War I, decided to have a revolution and abolish its monarchy. This led to chaos in Finland, and Finland eventually, but very briefly, came under the sphere of Germany. During that short period, they thought, hey, let's be like everyone else and have ourselves a king. So they chose a German prince, Frederick Charles, and decided to call him the Finnish name Karl I. Now, at the time, Karl had an older brother, so there was actually no conflict of interest. His older brother would inherit Hesse, and Karl would be king of Finland. But alas, things didn't work out as planned. Germany, of course, lost the war, and therefore having a German prince as a king wasn't really all that cool anymore. So, Finland ditched the idea of a monarchy and went for a republic instead. But what if history had gone in a different direction? Or what if Finland ever wanted to restore its ever-so-brief monarchy? Who would be king today? Well, Karl actually did pretty well in the producing heirs department. He had six sons, including two sets of identical twins. The first two died in action during World War I. Therefore, by the time he was elected king, his son Philip was now the eldest. But Philip wasn't available for a planned trip to Finland, so his twin brother Wolfgang was named the Crown Prince of Finland instead. If the Finnish monarchy had continued, Wolfgang would presumably have become the next king, taking over from his father in 1940. He would have had a nice long reign of almost 50 years. But he did not have any children of his own, and therefore the throne would most likely have passed to his brother Philip's son, Moritz. Let's briefly talk about Moritz's parents. Philip married Princess Mafalda, daughter of the King of Italy, Emmanuel III. This put him in the position of being kind of an intermediary between Germany and Italy during World War II. Initially, Philip was a member of the Nazi Party, but after Italy surrendered to the Allies, he fell out with the Nazis and was actually imprisoned at Dachau until the end of the war. His wife, however, was captured and imprisoned separately and died as the result of an Allied bombing in 1944. Philip lived until 1980, and everything ended up merging into his line. First of all, Karl's older brother died without heirs, so that now made Prince Philip the senior male in the House of Hesse-Cassel. And if you remember that junior branch I mentioned earlier, it became extinct with one Prince Louis. And before his death, he adopted Moritz so that all his titles would pass to him. So, for the first time since Philip the Magnanimous, the House of Hesse was once again united. And, as I already mentioned, Moritz also became heir to the throne of Finland, so everything really comes together at this point. Except, of course, for the small detail that we're talking about titles that don't exist anymore. Anyhow, Moritz lived until 2010. He would have been King of Finland for 21 years. Which brings us to the current heir of both the House of Hesse and the throne of Finland, Prince Donatus, currently aged 53. He's married and has a daughter and two twin boys, the eldest of whom, named Moritz after his grandfather, will someday inherit his titles.
So, if Finland ever wanted to flirt with becoming a monarchy again, this is the guy they should call. And, as a follow-up to the recent video on this channel on who has the best claim to the title of Roman Emperor, I'd like to point out that a lot of commenters mentioned that Finland, and thus perhaps Prince Donatus, also has a claim. That's based on the idea that Finland was the last part of the Russian Empire to hold on to a monarchy. Perhaps the fact that he's also a descendant of the second last king of Italy, as well as a German Kaiser and Queen Victoria, could also strengthen his claim. Speaking of British royalty, there are some interesting connections between the House of Hesse and the current British royals. You might be familiar with the fact that some members of the British royal family use the surname Windsor Mountbatten because Prince Philip, husband of Queen Elizabeth, comes from the House of Mountbatten. This is kind of confusing for several reasons. First of all, when it comes to the strict male-to-male line, or agnatic line, Prince Philip doesn't actually come from the House of Mountbatten at all. He comes from the Danish House of Glücksborg, which is a branch of the House of Oldenburg. The House of Mountbatten is his mother's house, but he chose to affiliate with his mother's house because it had stronger ties to Great Britain. In reality, though, the House of Mountbatten is actually a junior branch of the House of Hesse. It started when a Hessian prince named Alexander married a woman that was considered to be below his rank. This was called a morganatic marriage, and it meant that this line was now barred from the official succession. It became known by the German name Battenberg. However, one of their sons, named Louis Alexander, became a British citizen and changed his name to Mountbatten. Berg means mountain in German, so this was basically just a straight translation. He ended up becoming a top-ranking military man in the British Navy and served in that role during World War I, fighting against his former homeland. His daughter, named Alice, was the mother of Prince Philip. But Prince Philip's connections to the House of Hesse don't stop there. Two of his four older sisters married Hessian princes. In fact, his sister Sophie married one of Karl's sons. He was a Nazi and died in World War II. So, yes, that means that the Queen's husband had a brother-in-law who was a Nazi. Philip and Elizabeth, of course, fought against the Nazis on the British side. Finally, he had another sister named Cecily, who married the heir to the title Grand Duke of Hesse-Darmstadt. But prior to World War II, in 1937, that couple died in a plane crash. The reason for the crash was that Cecily went into labor during the flight, and they attempted to land early in bad weather. She gave birth before the plane went down, but unfortunately, she, the newborn baby, her two older sons, and her husband all died. Prince Philip attended that funeral at the age of 16. It is because of that tragedy that the line continued through Prince Louis instead, and eventually passed to Prince Moritz by adoption, uniting the two houses of Hesse. So that was a look at the House of Hesse and the answer to the question, who would be king of Finland? Thanks for watching. No niin, hyvää iltaa kaikille. Iltaa. Mä en oikein näe kyllä teitä. Valot tulee mun silmiin ja teihin ei yhtään, mutta väkeä näyttää olevan paljon paikalla. Nostakaa siellä takarivissä vähän. Joo, okei, näkyy nyt. Sauli! Niin. Mä toin aamun sun haastattelu. Miten meni? Meni vitun hyvin. Oi, kiitos. Vitun jossa. toi on upeeta, mitä vaan pitkään aikaa kuuluu. Tosikertomuksia havumetsien maasta. Jo muinaiset pakanakansat uskoivat, että oli olemassa sellainen julma jumala Moolok, jolle piti uhrata joka vuosi määrätty määrä ihmisiä, että se olisi ollut rauhallinen. Me olemme samanlaisia. Me suomalaiset uskomme tähän ja joka vuosi uhraamme määrätty määrä ihmisiä. Viime juhannuksena uhrattiin kymmenkunta ja luultavasti tänään juhannuksena käy samoin. Joo, ja sitten me haluamme vielä niin kuin edesauttaa, että tämä julma jumalamme onnistuisi näissä puuhissamme, kun me lähdemme vesille.
jätämme kelluntavälineet maihin. Veneessä ei ole sammutinta. Huonot valot ei ollenkaan. Hämärässä niin. Ja sitten seistään siellä veneessä, jotta kaikki näkisivät, että minä olen järven suuri ja komein. Ja ennen kaikkea otetaan pää täyteen, että kun se juhannusjumala sitten tulee hakemaan uhriaan, niin on helpompi ja köykäisempi lähteä. Mitä vittua sanoit minusta, sinä pikku narttu? Sinun kuuluu tietää, että olen kouluttautunut Suomen maavoimien huippujoukoissa. Olen ollut osallisena useisiin salaisiin raideihin, myös parissa Al-Qaida tehtävässä. Ai niin, ja minulla on myös yli 300 varmistettua osumaa. Minut koulutettiin sissisodan käynnissä, ja olen koko Suomen paras tarkka ampuja. Et ole minulle mitään muuta kuin uusi kohde. Minä tulen pyyhkimään sinut vittuun täältä sellaisella tavalla, jota ei ole ennen nähty tällä planeetalla. Muista minun vitun sanani. Luulet pääseväsi eroon tästä, kun sanot sen internetissä. Arvaa uudelleen, runkari. Kun puhumme, olen järjestämässä salaisia vakoilijoitani ympäri Suomea. Ja sinun IP-osoitteesi on paikannuksessa juuri nyt. Joten sinun on parempi valmistautua myrskyyn, mato. Myrskyyn, joka pyyhkii pois sen pikkuisen pateettisen asian, jota kutsut elämäksesi. Olet vitun kuollut lapsi. Voin olla missä tahansa, milloin tahansa. Voin tappaa sinut yli 700 eri tavallaan. Ja nuokin pelkillä käsilläni. En ole pelkästään kalliisti koulutettu aseettomassa taistelussa, mutta minulla on pääsy koko Suomen asearsenaaliin. Ja minä tulen käyttämään sen koko voiman sinua vastaan, ihan vain saadaksesi perseesi pois alueeltani, sinä pikkuinen osa ripulia. Jos olisit vain tiennyt, millaisen synnin uudelleen vastauksesi viisaalla pikkukommentillasi olisi sinulle suonut, olisit luultavasti hallinnut kieltäsi. Mutta et voinut, et tiennyt, ja nyt maksat sen hinnan, sinä senkin idiootti. Minä paskon ympäri sinua ja hukutan sinut siihen. Olet vitun kuollut, lapsukainen. Suomi on sodassa. Tasavallan presidentin puhe alkaa kello 16. Keskuksen reserviläiset ovat taistelleet sisukkaasti, mutta ylivoimainen vihollinen on pääsemässä murtoon. Alueellisena reservinä ollut taisteluosasto aloittaa vastahyökkäyksen vihollisen lyömiseksi ja murron ehkäisemiseksi. Maavoimat päättää. Uralla 150 jalkaväkeä. Lavautin. Jalkautin eteen. 01. 02. Iskussa eteenpäin! Bravo, iskussa eteenpäin! Rantelat, vinti kaksi, isku. Toinen valmistelu on aikaa 2 minuuttia. Ryhmä, rautunut puolustamaan itseään erilaisissa sotilaissa kriiseissä. Viimeaikaiset kokemukset kriiseistä lähialueellamme ovat saaneet myös meidät muuttamaan ajatustamme puolustuksesta. Hyökkäys voi alkaa monella tavalla. Helsingin alueella laajat tietoliikennehäiriöt ovat pysäyttäneet junaliikenteen ja ovat ruuhkauttaneet keskustaan tulevan ajoneuvoliikenteen. Kansaneläkelaitoksella on vakavia tietoliikennehäiriöitä. Maksuliikenne eläkkeiden ja työttömyyskorvauksien osalta on pysähdyksissä. Tilannekatsaus jatkuu Puolustushaarojen katsauksilla. Maavoimat, olkaa hyvä. Lappeenrannan alueella juomavesi on saastunutta ja sabotaasia epäillään. Maakuntakomppania on perustamassa juomaveden jakelupaikkoja Lappeenrantaan. Loviisan ydinvoimala on vaaratilanteen välttämiseksi ajettu alas hallitusti. Uudellamaalla olevan laajan sähkökatkoksen takia pankit ja tavaratalot ovat joutuneet poistamaan asiakkaat tiloistaan. Sotilaallinen jännitys Itämerellä on edelleen lisääntynyt.
Naton mukaan toiminnan aggressiivisuus vaarantaa alueen siviili-ilmailun sekä merenkulun turvallisuutta. Useita läheltä piti tilanteita pidetään tahallisina tekoina. Fast, sharp right. Fast, sharp right. Sharp right. Sharp right. Listen. Sammy, you have to listen to my call, Sammy. Please, I beg you. Fast, medium right. You have to turn the wheel, Sammy. Not enough. Fast, medium left. 50, downhill, triple caution. Triple caution, stay center. Triple caution, stay center. Whoa. Concentrate, Sammy, please. Medium left, long. Medium left, nice and easy, turn. Throttle, fast, medium left, long. In. Medium right, concentrate. Medium left. My lips and I button them, always I've got them, but none of them get nowhere. If anyone dashes to arrest me, this is possible, I'm understand. So we could behave for that your one life favor with our private tail of tekoina. Puolustusvoimat tehostaa turvatoimiaan kaikissa joukko-osastoissa. AJ, siellä on matalalla tunnistamaton ilmailus Helsingin eteläpuolella. OK, Lajani. Tunnistustehtävä. Maali Helsingin eteläpuolella, matalalla. Puolustusvoimat on tehostetussa valmiudessa, turvallisuustaso Bravo Plus. Puolustusvoimat mediassa. Puolustusministeriön viestintäjohtaja kertoo, että Rajavartiolaitos tutkii kaikkia viittä epäiltyä ilmatilan loukkausta, mutta ei tiedota asiasta enempää, koska tutkinta on kesken. Tilannekatsaus jatkuu puolustushaarojen katsauksilla. Maavoimat, olkaa hyvä. Maavoimat. Joukko-osastot ovat käskeneet sitoumuksen antaneet välittömän valmiuden joukot kertausharjoituksiin. Kertausharjoitusten enimmäisvuorokausimäärää on kasvatettu. Kohteiden suojaaminen on käsketty aloittaa suunnitelman mukaisesti. Paikallisjoukkoja on kutsuttu vapaaehtoiseen harjoitukseen Hangon alueelle. Valmisosa linnoitteiden rakentaminen on aloitettu sopimuskumppanien kanssa. Maavoimat päättää. Merivoimat. Puorvoon edustalla on tehty sukellusvenehavainto. Valmiusalukset on käsketty sukellusvenetorjuntaan. Merimiinoittamisen valmistelut on käsketty rannikkolaivastolle. Kauppamerenkulun suojaamista on tehostettu kriittisten kuljetusten osalta. Merivoimat jatkaa yhteistoimintaharjoitusta Ruotsin kanssa Itämerellä. Merivoimat päättää. Ilmavoimat. Lentokalusto on hajautettu tukikohtiin. Taistelutukikohdan harjoitus Viermeen varalaskupaikalla on toimeenpantu. Ilmavalvonta on tehostettu ja valmiusilmaoperaatioiden toimeenpano on välitön. Ilmavoimat päättää. Merivoimat on paikauttanut sukellusveneen Porvoon edustalla ja varoittanut sitä käsisyvyyspommilla. Puolustusvoimat on nostanut valmiuttaan ja useita kymmeniä harjoituksia on meneillään eri paikkakunnilla. Lisäksi puolustusvoimat on kutsunut lisää reserviläisiä kertausharjoituksiin. Tilanne on poikkeuksellinen. Onko tässä nähtävissä uhkaa? No kyllä tilanne on tällä hetkellä uhkaava. Suomi on tällä hetkellä aggressiivisen vaikuttamisen kohteena. Tämä vaikuttaminen on monialaista. Mihin meidän täytyy nyt varautua? No tällä hetkellä viranomaiset varautuu niihin mahdollisiin kehityskulkuihin. Ei tässä kansalaiset tarvitse huolissaan olla. Ilmaoperaatiokeskus Kuulolla. Mahdollinen ohjusisku sieltä mereltä ja suuntautuu kohti Viermaa ja Kuopiota. Tukeutumisupseerit, hälyttäkää tukikohdat ja konekalusto ilmaa. Selkeä. Kuuleeko Viermaa? Tässä tukeutumisupseeri. Ohjusisku mereltä kohti tukikohtaa. Ilmahälytys. Iset parvi ilmaan. Suunta 360 johtaa Vaiskain oikein. Vuoropäällikkö Vieremälle osunut. Vauriot tukeutumiskykyyn liittyen selvityksessä, mahdollisesti henkilöstötappioita. Useita haavoittuneita. Tukikohdassa oleva Hornet-parvi käskytettiin ilman ajoissa. Nostakaa turvallisuustaso Deltaa ja pitäkää PE-tike tietoisena tilanteen kehityksestä. Vuoropäällikkö, lentosuunnitelman reisiltä poikkeava siviilikone koodaa hätäkoodia ja vähentää lentokorkeutta kohti Kajaani. Skyline 267, we land runway 25. After landing, taxiing to apron. Kajaanin lennonvarmistus. Asematasolla ammuta. Kajaanin lentoasema, useita ilmoituksia. 302 matkalla. Poliisilta on saatu aseellinen virka-apupyyntö Kajaanin lentokentälle.
Kentälle on laskeutunut aseistettu joukko, kenttähenkilöstöä on ammuttu. Tehtävään on käsketty Kainuun prikaatin ammattisotilaiden henkilökunnan valmiusosasto ja varusmiesvalmiusyksikkö sekä uuden jääkärrykmentin erikoisjääkärit. Lennokki, menette ilmaan välittömästi. Selvitä toiminta täällä lentokentän alueella. Selvä. Muut aloitetaan lentokentän eristäminen heti kohteessa. Tässä valmiusosaston johtaja kaikille. Tilannekuva Kajaanin lentokentältä. Poliisin havainnon perusteella kentällä on noin joukkueellinen tunnuksettomia sotilaita automaattiaseilla varustettuna. Joukkue on hajautunut terminaalirakennuksen ympäristöön ja sen läheisyyteen. Tehtävä toteuttaa sotilaallisen maanpuolustuksen tehtävänä. Johtovastuu Kajaanin lentokentällä on siirretty poliisilta puolustusvoimille. Tehtävää johtaa Kainuun prikaatin valmiusosaston johtaja. Vyksin päällikkö tuli paikalle ja erikoisjääkärit on tulossa myöskin tälle alueelle. Meillä on tulipatteri asemissa 10 kilsaa tossa suunnassa, lennokki ilmassa ja pääosat alueella. 50. Tehtävä teille. Eristä lentokentän alue ja estä kiitotien käyttö kuorma-autoilla. Vastaa tulen käytöstä eristyskehällä. Kysymyksiä? Ei. Toteuta. Mikäs teillä on tällä hetkellä tilanne? Meillä tarkkaampajat lähti suoraan siirtymään asemiin. Pääosat on tässä ja ollaan valmiit. Teidän tehtävänne on terminaalirakennuksen ja lennonjohtotornin haltuunotto. Kysymyksiä? Devil 6. Joo, tää on selvä. Tornin tasanteella 3 henkilöä. Rynnäkkikeväärit kaikilla ja 1 ohjus. Lisäksi tornin sisällä 1 henkilö. Devil 6-2, musta sivu, 3 henkilöä platalla, 1 sinko. Devil 2 valmiina toteuttamaan. Toteuta. Kaikille kaikille. Tässä Devil 1. Aloitan alaslaskun. Black 1, mission high speed, flyby 10 seconds. Leo, HOS johto. Toteuta harhautus. 4, 3, 2, 1. Toteuta. Devil 6-2, musta sivu, sinkomies tuhottu, 1 pakeni torniin, 1 punaiselle sivulle. 6-1, 2 pudotettu tornista, rakennuksen 2 valkoisen sivun pohjoisolelle. Ja Devil 1 sai kaiken. Devil 2, sisämenopisteellä. Rakennuksen 1, Devil 1 sai. 6-1, 1 juoksija punaiselta sivulta parkkipaikalle, en pysty vaikuttamaan. 2-3 vaikutti. Kaatui maahan. Ei visuaalia. 3-7 näkee. Ei liiku. Ulkoministeriö piti juuri hetki sitten tiedotustilaisuuden. Eduskunta on vahvistanut valmiuslain mukaisten lisätoimivaltuuksien käyttöönoton. Puolustusvoimat aloittaa joukkojen perustamisen ja valmistautuu tarvittaessa sotilaalliseen maanpuolustukseen. Miino, päällikkö. Miino. Laske suojamiinote 3010. Miino. Maavoimien tilanne. Operaatio Kajaanissa on päättynyt. Haavoittuneita evakuoidaan vielä. Vihollisen hyökkäyksen jatkaminen lentokenttää hyödyntäen on estetty. Mistä tässä hyökkäyksessä oli kyse? Todennäköisin vaihtoehto on se, että tämä on ollut laajemman sotilasoperaation ensimmäinen vaihe. Tämän jälkeen on mahdollista, että tulee lisää sotilaallisia operaatioita. Tällä alueella tai myös muualla Suomessa. Mitä tällaisella hyökkäyksellä halutaan saada aikaan? No, tässä on nyt useampia vaihtoehtoja. Todennäköisin vaihtoehto on se, että tämä on ollut laajemman sotilasoperaation ensimmäinen vaihe. Tämän jälkeen on mahdollista, että tulee lisää sotilaallisia operaatioita tällä alueella tai myös muualla. Joukkueessa hälytys, taistelukosketus. Hätäkeskus. Hangon länsisataman kulunvalvonnasta. 2 henkilöä on ammuttu. Tekijät valkoisessa Volkkarin pakettiautossa. Charlie välittömästi komentopaikalle. Valvoma. Tässä Tähy. Täällä ajaa rynnäkkövaunuja ulos laivasta. Maavoimat. Merijalkaväkikomppania on noussut maihin Hangossa sekä Tektomin alueelle on tehty maahanlasku. Maavoimat on käskenyt lyödä Hangon alueelle tunkeutuneen vihollisen, tavoitteena Hangon satama. Tehtävään on käsketty Porin prikaatin taisteluosasto, jolle on alistettu mekanisoitu osasto panssariprikaatista sekä Kaartin jääkärirykmentin kaupunkijääkäripataljoona. Maavoimat päättää. Taistelusta hyökkää reittiä karhu Hangon alueelle,
jossa lyö kohtaamansa vihollisen, tavoitteena Hangon satama. Hangon alueen väestölle on annettu määräys poistua välittömästi alueelta. Pelastuslaitos on aloittanut väestön evakuoinnin. Läge. Fienden har slagit eldlednings- och övervakningstrupperna från öarna söder om Hange. På anfallsområdet finns en plutonstark fiende utrustad med infanterivapen. Kompaniets uppgift, anfall och slå fienden. Papa 1-0, kaksi vihollisen kevyttä tankkia itään, pisteestä Foxtrot Foxtrot, suuntaan 17.00, etäisyys 100. Ykkönen, tuli valmis. Alfa 2, Alfa Kylppi, ilmoituksia ryhmäasemissa. Alfa 2, valmis. Tilannekeskus huomio. Ilmavoimilla torjuntatehtävä Hangon suunnassa. Kaksi parvea saanut käskyn torjuntatehtävä. Taistelijohtaja 1, sulle tulee Matrix-parvi ja taistelijohtaja 2, sulle tulee Kättiparvi. Molemmilla hävittäjäosastolla torjuntatehtävää Helsingin länsipuolella olevaan vihollisosastoon. Ja ilmatorjunta hoitaa pääkaupunkiseudun. Matrix 1, target, lead group, Liina 170-25-36, hostile, 2 contacts. Matrix 1. Rooster, lead group Liina, 165-20-37,000, hostile, 2 contacts. Matrix 1, target lead group 37,000. Matrix 2, your target eastern contact, commit. Matrix 2, committing. Matrix 2, targeted eastern contact, 36,000. Matrix 1, target western contact. Matrix 1. Fox 3, Western Contact. Matrix 2, Fox 3, Eastern Contact. Matrix 1, Splash, Western Contact. Matrix 2, Splash, Eastern Contact. Leka, Leka 1. Kärki vaihdettu. Havainto siiveltä. Alueella tankkeja ja kevyitä tankkeja. Silmä kärjessä Fox 15 alueelle. Josta suojaa oikean sivustan. Kilpi, siirry siellä kärkeen. Kilpi 1, GS 1, Sarka 1, Alku 10. Kilpi on ohittanut silmän. Leka 1. Kilpi 1, Alfa 2. Kymppi on miinaan. Ote 10, Kilpi 1. Aja Alfan taakse, valmistaudu evakuoimaan. Sarka 1, Hotel 10. Foxtrot 12, alueelle. Perussuunta 35. Pika-asema. Eko lännessä. Hauk 10, tuhoa. Hakku 10, Leka 1. Raivaa aukko. Hakku 10, Jyrä on jo liikkeellä. Keihäs, Kilpi tukee. Hyökkää kilven vasemmalta puolelta. Lyö kohtaamasi vihollinen. Tavoite hangaarin tasa. Leka 1. Kilpi läpi miinotteesta, valmis tukemaan aukon laidasta. Edessäni tankkeja, tuhoan. Leka 1. Kilpi tukee. Alfa 10, lamautan! Porin jääkäriprikaatin taisteluosasto on edelleen taistelukosketuksessa Hangossa. Vihollisen merijalkaväkikomppanian eteneminen on pysäytetty. Maavoimat päättää. Leka 1, Keihäs 1, tavoitteessa. Leka 1. Kilpi, jatka Keihään tasalle, torjuntaryhmity. Kilpi 1. This is Alpha 110. Fem fiende infanterisoldater avärjade söder om nivå kiss. Over. Tuliko me toja? 5 kertaa. Ampukaa. Tuu! Ta! Alpha 60. Ota! Ampuu. Ota! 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 Maali, ilmatyyny alus. Maali, ilmatyyny alus. Aktiveera CCD. Loik flygbana. Loik flygbana. 23 low. 3, 2, 1. Tuo!
Opet. Merivoimat on tuottanut tappiota upottamalla yhden ilmatyynyaluksen. Maakuntakomppania ja kaupungin jääkärit ovat aloittamassa taistelun Hangon alueella. Sujaan! Tarvitsen evakuoinnin. Yksi. Pidä tasa. Evakuointi tulee vihreälle kulmalle. Sain. Hakkoo. Vihollinen on tunkeutunut maahamme etelässä, mutta sen kärki on pysäytetty Hangon alueella. Vihollisen liike uudessa suunnassa ohjataan sulutteilla sekä tulen käytöllä puolustustaistelun kannalta edullisille alueille ennen vastahyökkäyksen aloittamista. Suomi on sodassa. Tasavallan presidentin puhe alkaa kello 16. Keskuksen reserviläiset ovat taistelleet sisukkaasti, mutta ylivoimainen vihollinen on pääsemässä murtoon. Alueellisena reservinä ollut taisteluosasto aloittaa vastahyökkäyksen vihollisen lyömiseksi ja murron ehkäisemiseksi. Maavoimat päättää. Uralla 150 jalkaväkeä. Lavautin. Jalkautin eteen. 01. 02. Iskussa eteenpäin! Rantelat. 52. Toinen valmistelu on aikaa 2 minuuttia. Alueellisena reservinä ollut taisteluosasto on menestyksekkäällä vastahyökkäyksellä lyönyt vihollisen. Tämä oli kuvaus siitä, miten Suomi saattaisi joutua sotaan ja miten puolustusvoimat varautuu sotilaallisiin uhkiin. Suomen puolustus perustuu teihin ja meihin kaikkiin asevelvollisiin. Te kouluttaudutte haastaviin tehtäviin. Onnistuminen edellyttää hyvää reservin osaamista ja koko kansan tahtoa puolustaa maata. Me olemme valmistautuneet pahimpaan. No niin, hyvää iltaa kaikille. Hyvää iltaa. Mä en oikein näe kyllä teitä. Valot tulee mun silmiin ja teihin ei yhtään, mutta väkeä näyttää olevan paljon paikalla. Nostakaa siellä takarivissä vähän. Joo, okei, näkyy nyt. Sauli! Niin. Mä toin aamu sun haastattelun. Miten meni? Meni vitun hyvin. Oi, kiitos. Vitun jossain. Toi on upeeta, mitä vaan pitkään aikaa kuuluu. Laulanut olen kuin viimeistä kertaa ja itkuni sulkenut pois.
nauranut niin kuin ei riemulla ääriä ois. Pettänyt olen ja antanut kaiken, saanut ja menettänyt. Pahankin hyväksi monesti selittänyt. Ja se kaikki on totta, se kaikki on tässä. Valona, varjona, jälkenä, syvällä mun sydämessä. Oon kuka oon, teen mitä teen. Pystyn niin vihaan kuin rakkauteen. En valmiita reittejä kulje, vain koska sen pitäisi olla niin. Oon kuka oon. Teen. Tyydy en ikinä huolikkaaseen, en ketään mä syliini sulje, vain koska sen pitäisi olla niin, olla niin. Katsonut olen, kun elämän nälkä on kasvoilta kuivunut pois. Jo rajani tunnen, kun viisasta lähteä pois. Tärkeiden kanssa oon viiniä juonut ja turhaksi todennut sen. He käänsivät selän, kun sielua antanut en. Ja se kaikki on totta, se kaikki on tässä. Valona, varjona, jälkenä, syvällä mun sydämessä. Oon kuka oon, teen mitä teen. Pystyn niin vihaan kuin rakkauteen. En valmiita reittejä kulje, vain koska sen pitäisi olla niin. Oon kuka oon. En ketään mä syliini sulje, vain koska sen pitäisi olla niin, olla niin. Oon kuka oon, teen mitä teen, pystyn niin. Vain koska sen pitäisi olla niin. Oon mikä oon, teen mitä teen. Tyydyn en ikinä puolikkaaseen. En ketään mä syliini sulje. Vain koska sen pitäisi olla niin. Olla niin. Olla niin. Kiitos!